näytä koko ajan vaan enemmän ja enemmän koneen luomalta. Koska sisällön tuottamisessa ei ole mitään tekemistä laadun kanssa, niin esitelmöinpä tässä nyt teille sitten metsin nää käytännöllisimmät tällaiset työkalut täällä, mitä mulla täällä kotona on. Eli tässä on tällainen Hattori Hanzo, joka toimii tällä tavalla pyöritettynä. Se on oikein hyvä. Tämä nyt tuohon reikään. Ja sitten tästä tuli tällainen kiva soundi, kun täällä otetaan pois täältä näin. Paskaa oli kyllä. Otetaan uusiksi. Tästä kuuluu tällainen utka. Itsellinen taas tämäkin tässä. Tällainen soundi lähtee tästä näin, että tätä ei mun kivasti tuoda laittanut. Vittumainen tuo. Sitten pitäähän jokaisena olla tämmönen oma pimpstick. Elikkä täällä sisällä on sitten tämä, minä pimpataan menemään. Näillä kaikillahan on tietenkin tapettu joku, koska minä en kiräile kuin mun. Tälläkin esimerkiksi on aika tuohon hamaran puolelle jonkun pääintiin. Tää on kans siisti. Sitten on näitä tämmösiä pistimiä. Tää on yksi suosikki, kun tässä on tää. Tää on Ruotsin armeijan. Ja sit tässä on tällainen ruohonleikkurin terä tässä toisella puolella. Täällä voi paukauttaa juttuna päähän. Tästä kaikki hyödyllisiä näistä kuitenkin loppupeleistä.